Toppajat, Hei, kuka nauraa? toppajat, iskä heittää läppää vaan. Toppajat, parasta faijakamaa. Noniin hei, pienen tauon jälkeen täällä taas studiolla äänittämässä Faija-podia, Top-Faijat-podia. Joku on varmaan miettinyt sille, että minkä takia Top-Faijat oli hetken aikaa tauolla. Jos huomasitte, että oltiin, niin Ei kukaan. kukaan ei huomannut. On muuten tullut kyselyitä. Missä on? Ai moni on kysellyt. No mulla ainakin yksi kaveri kyseli, että missä se on, ja tuli Oikeesti paljon tota ei kehuja voi siinä sanoa. jossain Mulle vaiheessa. sanoo, että moni on kysellyt, kun se tarkoittaa sitä, että kukaan ei ole Yksi on kysynyt. Joo, hei, jengi kyselee. Mutta jos yksi kysely livenä, niin kyllä se tarkoittaa, että joku muukin miettii. Okei, jengi kyseli. Mulle tuli ehkä 2 kysymystä, ja toinen oli sillä, että nytkö 3 meni sukset ristiin. Mutta sitten mä sanoin, että no vähän, että tuli pieni, tiedätkö, taiteellisia sisäisiä ristiriitoja, mutta me ollaan päästy eteenpäin niistä. Taiteellisia sisäsiittoisuuksia. Joo, me oltiin poikien kanssa pieni niinku tavallaan checkpointti siinä. Sitten meidän piti käydä Eli vähän pitkä joululoma. pitkä joululoma. Käytiin saunomassa, dokaamassa, kaikki nyt ok. Ja jatketaan puhtaalta pöydältä. Sehän on yrittäjyyden hyvä puoli. Kun tulee joulu, voi ottaa pitkän joululoman. Ottaa vähän happea. Niin palkattomasti. Niin, mutta siis voi vaan niin ottaa. Joo. Mut nähdään kesäkuussa. Eikö pointti on nyt se, että niin me ollaan nyt ainakin tällä kertaa täällä, mutta ei voi sanoa, että ollaanko seuraavan kerran 6 kuukauden päästä. Mutta nyt ollaan. Top 3 faijoimmat tavat siis tänään käsittelyssä. Nopeasti ennen kuin kysytään niin kuin kuulumista viimeiseltä 2 kuukaudelta, niin mun mielestä oli yllättävän vaikea. Tai siis sanotaan sillä, että aina kun näitä lähtee miettimään, niin kuin eka yrittää miettiä silleen niin kuin itteensä, eikö niin? Itsensä kautta. Mutta sitten totean, että vittu, mä oon ollut niin vähän aikaa faija, että ei mulla varmaan ole semmosia tapoja. No seuraavaksi sä mietit sun omaa faijaa, mutta sit sä et niinku kaikkea muista. Ja sit 3. sä menet Reddittiin lukee, että mitkä on niinku, tiedätkö, most stereotypical dad habits. Mutta mun mielestä oli se hankala tääkin tehtävä sillä. Eli mun mielestä, siis kun mä rupesin miettimään, että mikä on niin kuin tapa. Mikä on oikeasti niin kuin tapa? Se, että se on joku, hakkaa mitä sun sä teet paikkaa. usein. Onko se semmoinen, että sä tiedätkö, niin kuin, että sulla on tapa nyt, että sä vaikka naputella polvella tahtiin, vai onko tapa vaikka semmoinen joku, että sä joskus teet näin? Kyllä se pitää olla tapa. Siis Niin. säännöllisesti tiedätkö vaikka se, että sä niin kun vedät perseet joka perjantai himas, niin se on niin kuin tapa. Jos se tapahtuu joka perjantai, eikö niin? Ei se välttämättä tarvii joka perjantai. No ei, mutta tommosessa. kuitenkin ehkä Riippuu kyllä vähän asiasta, joo. 60 Kyllä sekin pinnaa on tapa, perjantai. että kerran vuodessa viettää joulua. Vaikka. Se on ihan totta. Niin. Eli, mutta joku tämmöinen Se tietty riippuu vähän johdonmukaisuus. asiasta. Joo, kyllä se pitää joku. Säännöllinen tapahtuma. Ja tapahtuu tietyssä tilanteessa. Joo, ja saunakalja on mun mielestä esimerkiksi tapa, eikö niin? Saunakalja. Niin voi, se Joo, on tapa. voi olla. Se on. Onko perinnetapa? Perinne. Niin, että se on joka vuosi, vaikka joka juhannus. Niin kun No ne menee mun mielestä samaan, mutta perinne on No vielä tavoista joo. semmoinen. Sitten sulla on sellainen perinnetapa. Niin. Perinne on ehkä niinku aika pitkä. Niin. Niin, että siinä on niin kuin monta 100 vuotta taustalla. Joo. Perinne on ehkä semmoinen, mitä on tehnyt niinku muutkin kuin sä. Niin, että se menee vähän niin kuin silleen Kyllä sukupuolelta tapojakin toiselle. voi Joo, olla. Kyllä. Tapa on ehkä enemmän niinku sun oma. Sukupolvelta. Niin, mutta voiko tapoja silleen tavallaan, niin kuin, musta tuntuu, että tavat aina jossain ihmisessä, nehän on vähän niin kuin maneereja, eikö niin kuin muut ihmiset tunnistaa ne ehkä sussa paremmin jopa kuin sä itse. Kyllä mä ehkä sanon, että tapa ja perinne on ne aika lähellä itse. Ne on tosi lähellä, nyt kun sä mietit selvästi asiaa. Niin ne on. Tapa ja perinne. Joo. Mutta hei, ennen kuin mennään asiaan, niin kertokaa mulle nopeasti, että mitä teille kuuluu, vaikka mitä teitte jouluna esimerkiksi. Joo. Tai hei, nyt on uusi vuosi, 2026. Hei, mua nyt oikeasti kiinnostaa, että oliko Matti joulupukkina jouluna? En ollut joulupukkina. Mä olin. Sä olit? Mä olin todellakin. Koska Mattihan on ollut niin kuin usein. Mä oon lopettanut joulupukin. Sä oot Onko eläkkeellä. retired? Joo, mä oon eläkkeellä. Saako sitä eläkettä? Aika huonosti. Saman verran kuin yöllistä. Niitä ei koskaan näe. Eikö sä mukaan verokortilla vetänyt sitä hommaa silloin aikana? Vedin. Totta kai vedin. Ilmoitin kaikki. Maksain kipeäksi itteni niistä veroista. Kansalainen. Mulla on nyt toinen lapsi tässä välissä itse asiassa. Onneksi olkoon. Se on niinku... Se on... Ei mulla oikeastaan hirveästi muuta.
ole tapahtunut varmaan. ollut niinku tavallaan selviytymistä ehkä arjesta? Ja... On ollut kyllä selviytymistä, joo. Onko ollut selviytymistä arjesta ja sitä, että yrittää olla saamatta potkuja? Ei, no mä olin tietenkin vanhempaa vapaalla aika pitkään myös. Joo, okei. Mutta siis kyllä niin kuin yhden lapsen kanssa on vähän niin kuin olisi lomalla No joo. verrattuna 2. Näin mä sen on niin kuin kiteyttänyt. Sanoiko vaimo sulle näin? ei. Vaimo pärjää paremmin kuin minä. Vaimolla ei ole niin kova hätä. Musta tuntuu, että mä oon enemmän rikki. Aika moni on sanonut se, että kun tulee toinen, niin sitten se tavallaan vaikeusaste menee niin kuin huomattavasti ylemmäs. Joo, sama on kuullut, että no siis ei nyt kaikkea vitti tässä sanoa, mutta on kuullut siis hurjia avautumisia siitä, kun tulee se toinen muksu. En viitti sanoa, mitä on kuullut, mutta... Anna tulla nyt. No siis on kuullut jopa näinkin niin kuin oikeasti niin kuin heikkoina hetkinä, että tekisi mieli... en mä voi sanoa. Potkasta ehkä nurkkaa vai? No vetää vyö kattoon, mutta niinku, se on ilmeisesti niinku semirankkaa. Okei, ei mulla sitten ehkä ole niin rankkaa ollutkaan. Mulla menee ihan hyvin. Mutta siis mä kuulin tämän, kun kaveri oli pienessä kännissä, niin ehkä se tuntui jotenkin vähän raskemmalle silloin. Mutta... Ja oli varmasti värikynä, mutta ei se varmasti noin paha. Mutta... Kyllä niin kuin silloin, kun tuli se eka muksu, se niin kuin alkoi, niin kuin, kun ei ollut tottunut siihen niin kuin itkemiseen ja semmoiseen, niin kyllä se niin kuin aika raastavaa oli niin kuin hermoa. Niin. Mutta nyt siihen on tottunut siihen, että jos vaikka ajat autoa ja se itkee siellä takana, niin mä osaan vaihtaa semmoisen vaihteen itselleni, että mä en kuule sitä. No sä voisit opettaa mulle kyllä. Äkkiä käsijarru. Mutta miten toi niinku mahdollista, koska niinku mä oon huomannut, että ehdottomasti tässä niinku tavallaan itsekin on ollut pari kuukautta enemmän faija kuin silloin syksyllä, kun viimeksi ollaan jauhettu, niin siis tiedättekö te ne niinku huutamista, niin että ne on niinku tosi niinku menee ihon alle. Niin jotenkin tuntuu, että ei niinku tavallaan muuten ole mitään ongelmaa, mutta välillä ne huudot kyllä menee silleen. Ei tavallaan tiedä syytä. Kävikö teille ikinä silleen, niinku, vaikka te ekojen muksujen kanssa, että ne niinku, tommosena niinku 7-8 kuukautisena, niin alkaa yhtäkkiä silleen vaan, tiedättekö te niinku unissaan tavallaan huutaa. Ja sit sä niinku otat sen syliin. Sit se jatkaa vieläkin sitä huutoa, vaikka sä mitenkään tiedät sä niinku tavallaan niinku paijaat. Sit sun pitää vähän niinku herättää se silleen, että se havahtuu. Niin sit se lopettaa vähän niinku se. Semmoisen vähän niin kuin karjumisen. Sitten se on hiljaa vaan. Mulla kävi noita. Mä en muista. Okay. Mä muistan kyllä sen, että ensimmäisen kanssa niin liian herkästi sitä niin kuin, että jos se piti ääntä, niin liian herkästi sitä meni niin, koska sitten kyllä sitten jossain vaiheessa tajus silleen, että ei sillä ole mitään hätää. Että kyllä se hetken siihen saattaa jotain mölistä, mutta sitten jos mä otan sen sieltä pois, niin sitten se herää ja sitten se vasta onkin vihainen, koska se on väsynyt oikeasti. Se vaan haluaa nukkua. Se ei jostain syystä ole saanut unta tai se on herännyt vähän, mutta se kuitenkin on edelleen silleen unessa. Sitten jos mä otan sen sieltä pois, niin sitten se suuttuu siitä, että mä herätin sen. Sitten mä antaa olla. Aivan. Mutta en mä muista. Tämä on nyt aina melkein silleen, että kun oppi konttaan tuossa niin just jouluna, niin se on aina melkein, kun kuuluu sitä ääniä, että jotain näin, sitten menee sinne makkarikattoon, niin se on niin kuin polvillaan siellä pinnasängyssä ja on tyyliin menemässä siitä laidasta läpi, tiedätkö? Niin tohon joutuu puuttuu vähän, niin kuin, että mä en usko, että se siitä tavallaan niin kuin kolauttelee päätänsä, tiedätkö, sinne sängyn päätyyn. Niin, no kyllä. Varmaan siinä kannattaa ottaa ja nostaa, pistää niin kuin selälleen sinne. Antaa kolautella kyllä se siitä. Paksu pää. No mitäs Jussille? Joo, ei mitään. Siis vähän kipeänä ollaan. Tai mä en oikeastaan nyt ole ollut, mutta tyttöystävä ja baby. Ja aika lailla. Siis mä ajan oikeastaan isyysvapaalle nyt helmi ja maaliskuuksi. Ui. Joo. En tiedä, onko niinku tavallaan pelastus vai mikä, mutta niinku työt jää nyt hetkeksi aikaa ja tekee sillä ihan hyvää ehkä, niinku, että voi keskittyä tavallaan vaan toiseen asiaan, tietysti, koska nyt tässä on joutunut keskittymään aika pidemmän päälle niinku duunit hoitaa, sitten niinku, vauvaa hoitaa aina himassa iltaisin, niin ehkä ihan kiva, että tässä on nyt vaan toinen sitten. Kyllä tämä on vähän ollut selviytymistä silleen, niin kuin tiedättekö te oikeasti, että just se, niin kuin, mistä puhuttiin aikaisemmin, että ei saa potkuja, se on niin kuin oikeasti plussaa joka päivä. Ei sano mitään tyhmää töissä, kun on vähän väsynyt. Ja siitä niin kuin himas on niin kuin ihan homma hallussa, niin ihan hyvää tekee. Mitä ei? Eli on siis mukava jäädä vanhempainvapaalle? No kyllä ainakin toistaiseksi joo. Niin, kysytään hetken päästä uudestaan. Niin.
No meillekin tulee toinen Totta. poika. Toinen poika. Se tulee jo toukokuussa, ei mitään sille hätää vielä. Sitten mä oon käynyt paljon Leo leikkimassa. Okei. Ostin Black Fridaysta sen vuosikortin. Sillä pääsee muksuun 2 aikuista. 150. Okay. No ei ole paha kyllä. Siis vuosi. Joo, vuosi. Sitten siis muksu rakastaa olla siellä. Niissä on vaan helppoa ne mennä sinne. Se juoksee aina sinne. Sitten mä juoksen sen perässä. Siis paljon siinä on kertamaksu sitten? Onko se on kyllä kova mielestä. Mä en tiedä, mä oon käynyt siellä vaan niillä ilmaispäivillä. Okei. Se maksaa siis melkein 20. Okei. Mutta se vuosikortti mun mielestä, niin oliko se nytkin, se oli tarjouksessa joku 200. Että siellä oli niin ei tarvitse muuta 10 kertaa käydä, niin se on siinä. Se on menossa konkurssiin se meistä, jos ne myy noin halvalla vuosikorttia. Että ajatellaan, että te käytte vaikka siellä kerran viikossa, eikö niin? Niitä on ympäri Suomea. Niin on. Ympäri Suomea, joo. Mutta voihan se silti mennä konkurssiin. Voi. En mä usko, se on kyllä tosi suosittu. Okei. Että niillä on vaan volyymiä sitten niin jäätävästi. Kyllä se niinku, vähän hiihtokeskuksetkin, niin ne oli aikaisemmin, tiedätkö, niin mä näen tuon vähän samalla lailla kuin hiihtokeskus. Että sinne voi mennä niin monta niitä lapsia kerralla, kun halutaan, eikä se niinku maksa juurikaan mitään lisää. Niin tavallaan tuo kustannuksia. Niin. Niin sitten vaikka niinku siis tää on ihan tämmöinen off-topic, että Sappeahan teki silloin, että silloin oli aikaisemmin hiihtokeskus. Ai Sappea? Joo, Sappea teki sillä, että niillä oli aikaisemmin vuosikortti joku 400 €. Joo. Sitten ne laski sen 100, se oli 99. Niin niitä myytiin niin paljon, että ne teki niinku enemmän liikevaihtoa pelkästään niille myynneille kuin koko viime niinku kautena. Okei. Se oli niinku mun mielestä aika mielenkiintoista. Eikö tästä pari vuotta aikaa ehkä? Joo, jotain vuosia sitä aikaa. Joo. No, oliko se jotenkin ylibuukattu sitten se rinne? No siis, en mä oikeastaan ole kattonut sitä, mutta sitten tietysti se tuo silleen, että ravintoloissa on paljon enemmän jengiä, paljon enemmän laskettelijoita ja varmaan vuokramökkejä. Niin ja kuitenkin se on tehty, eihän se tavallaan kuluta myöskään mitään hissejä tai mitään tämmöisiä, mitkä on niitä kuluvia osia siellä. Parempihan se on varmaan, että niissä matkustaa jokaisella penkillä porukkaa tai ankkurissa. Mutta siis Sappe, niin se varmaan jopa, kun sä niinku tavallaan, mä muistan, että siitä tuli vähän niinku juttu silloin, eikö niin? Niin kun se on niin halpa, niin ihmiset ostaa sen ehkä jopa vähän niin kuin silleen, että mä nyt ostan ton, että mä meen ehkä. Niin. Mutta voi olla sitten ihmisiä, jotka ei edes päädy Sappeeseen koko talvena, tiedätkö? Ja sitten jos se saattaa kuitenkin käydä kerran tai 2, niin ne kuitenkin, mä itänä maksaa sitten päivälipusta. Olisiko 50 €? Niin. Musta tuntuu, että se on nykyään 50. Siis silloin kun mä olin junnu ja mehän käytiin aina Tampereelta, että se niin Sappeessa, niin silloin se oli joku 25 € ehkä, 20. Niin. Mutta tästä on aikaa 15 vuotta. Joo. Mä veikkaan, että se on kalliimpi. Mutta joo, ostin semmoisen ja ollaan käyty siellä aika tiheesti. Ja... Ai sä oot käynyt Sappeessa? Ei Sappeessa. Leos leikkimaassa vai? Sappeella tullut. Sappeella käytiin. Ollaan Vivianin kanssa käyty siellä Sappeessa. Sappeella. Koko syksy ollaan oltu siellä. Ei se ole Sappeella. Sappeella. Ei ole. Sappeella. Tähän pitäisi nyt joku Sappeella siis kertoa. Se on Sappeella, jos on silloin niinku tämmöinen Sappee, tiedätkö, niinku toi, mikä tää nyt on, vähän niinku Lapissa on näitä tuntureita. Niin silloinhan se olisi vähän niin kuin Sappeella. Mutta se on vaan Sappee. Niin mä veikkaan, että Sappeessa. Ja veikkaat, mutta mä tiedän, että se on Sappeella. Ai, tiedät? Joo. Mistä sulla on tullut tämä tieto? Mä oon niin fiksu. Eikö se ole Pälkäneellä, niin se on Sappeella. Mutta Jussi käy huomenna Tampereessa. Näet se huomenna Tampereeseen. Hei, jos mä Tampereen keskustaan suoraan, niin eikö silloin voi sanoa tuolla? Kohteeseen, eikö niin? Onko se kohteelle? Tampereessa. Sulla on vielä sukulaisia siellä Tampereessa, miten niitä kuuluu? No Tampereesta, siis oikeasti tolleen voi sanoa, että se on niin kuin Tampereen keskusta-alueella, eikö niin? Tampereessa. No vittu ihan sama, oliko se siellä Sappeella käynyt nyt? Eikä asu Helsingillä. Sä asut Merihaalla. Ei siinä voi sanoa tolleen. Ei voikaan. Hei, ootko käynyt siellä Sappeessa vai et? Mikä kestää vastata? Sappeessa. Missä mä olin jouluna, hei? Olinko siellä Sappeessa? Olitko Sappeella? Joo, mä olin Sappeella. Vai Tampeella, en tiedä missä mä olin. Mä olin Tampereessa, mä en ollut. Ja sitten mä oltiin joululomalla. Joululomalla. Oltiin joululomassa. No kerro, eli te koko olitte viime jouluna vuosi. vaan. Ei kun, joo. Joo, ollaan oltu Leo leikkimaassa. Se on sen pituinen se. Leo leikkimaalla. Okay. Joo, Leo leikkimaalla. Hei, minkä ikäisestä lähtien muuten kannattaa käydä siellä ihan tälleen niin kuin? No sit kun oppii kävelee. Okei, se on niin kuin minimivaatimus sinne. Kyllähän niitä liukumäkiä voi laskea vaikka jos on.
kävellä. Okei, ei se ole ehkä niin mukavaa. Niin. Mutta siellä on, eikö siellä ole se vauvapuoli erikseen? On, se on ihan smoothi. Se on yleensä aidattu. Ja varsinkin tuolla Pasilan Leo leikkimassa on hyvä se vauvapuoli, kun se on silleen niin kuin vähän erillinen siitä isosta alueesta, niin sitten se muksoille sekoille sinne Pasila. Niin. All right, hei, kiva juttu. Pitäisikö jatkaa niihin top 3 fajoimpiin tapoihin, jossa pyytää? Aloita sä. Joo, mä voin aloittaa. Okei. Joo, ei mitään vittua. Ei mitään, Meillä on aina mitään. puhuttu, että pitää olla vähän smoothimpi toi siirtymä tästä kuulumisesta. Kyllä. Ei ole Niin tässä sitä mennään. No niin, anna tulla. Here we go. No niin, anna tulla. Here we go. Mitäs se Reddit on? Mulla on täällä yksi, joka ottaa Redditistä omat jutut ja yksi, joka ottaa... GPT. Mistä? Ota muuten Geminiltä nykyään. Gemini on parempi kuin toi ChatGPT. Ei ole, ihan paska. Häh? Ihan Mikä on paras? Jos sä menet Geminiltä kysyt ja kysyt niitä lähteitä, niin se laittaa sut johonkin Twitteriin, johonkin bottitilille. No mikä on paras? No mun mielestä ChatGPT on edelleen niin kuin paras. Mä oon kuullut Riippuu vähän mitä sä teet. Kyllä Gemini on paras. Mutta hei, top 3. Fajomistavoista, niin tämmönen, tiedättekö, niin on ehkä jopa huomannut nyt pari kertaa itse tekeväni tätä. Sä jostain syystä niin oikeastaan ilman syytä, vaikka himas, tiedättekö te. Sulla on kahvikuppi kädessä. Sitten sä menet niin ikkunalle. Sitten sä katselet siitä ikkunasta vaan ulos jonnekin tyhjyyteen ja sä niin huomaat yhtäkkiä, että ei tässä niin tavallaan ehkä mietitty jotain tosi epäolennaista. Niin top 3 tapa, tämmönen niin tyhjyyteen tuijottaminen. Tätä ei siis Reddit sanonut. Tyhjyyteen tuijottaminen. Joo, siis semmoinen, että sä vaan oot jossain silleen, niin kuin sä voit olla siis ehkä nyt lähinnä itse tullut harrastettu tätä tyhjyyteen kattomista niin kuin keittiöikkunan luona. Kattelee vähän, mitä kadulla tapahtuu ja mitä ulkona tapahtuu. Ja Mitä siellä näkyy? ei siellä yleensä näy yhtään mitään. Siinähän se onkin jännä just, että minkä takia pitää tuijottaa siitä ikkunasta ulos, kun ei siellä niin kuin tapahdu mitään. Mutta Se on ihan fiilis. se on varmaan jotenkin tämmöinen. No mitä siinä sitten miettii? Vai miettiikö mitään? No miettii, siis mä en osaa nyt enemmän ehkä ei mitään, mutta mä en suoraan osaa sanoa mitä tiettyä, mutta semmoisia asioita esimerkiksi, jos tyttöystävä on niin kuin samassa huoneessa sohvalla, sit sä päästä ulos suusta sen asia, mitä sä siinä pohdit, niin yleensä ei tule vastausta. Eli toisin sanoen, se on ilmeisesti jotain tosi niin kuin merkityksetöntä, tiedättekö niin kuin. Painapa joku esimerkki. No Venä, mä katson aika tyhjyyteen. Katsotko Mara. Sä katsoa vaikka tänne ylös. No miettii niin kuin tänä päivänä vaikka niin kuin sitä niin kuin, että olipa kivaa silloin 2016 vuonna siellä Bangkokissa. Tiedätkö, niin kuin, että elämä oli hauskaa silloin. Se oli kyllä aika huoletonta. Se oli huoletonta. Niin saatat niin kuin sanoa siinä ääneen vaan sillä, että ai vitsi, että 10 vuotta sitten elämä oli aika huoletonta. Samaan aikaan, kun Jussi vaimo on se itkevä lapsen kanssa siinä, niin Jussi katsoi ikkunaa ja ai että se 2016 Bangkokissa. Silloin elämä oli vielä hauska. Mä niin sanon sen tälleen ja sitten mä käännyn kattoa vielä tälleen, niin ei tule hyväksyntää sille ajatukselle, mutta siis tämmöisiä ihan, tiedätkö, niin jostain menneisyydestä tavallaan sieltä vanhasta elämästä tulee semmoisia niin keloja vaan juoksee silmiä edessä silleen, kun sä katselet tälleen ulos. Joo, ei päässyt meikän shortlistalle, ei ole mulla tapana. Tämä oli ihan uusi tapa mulle, en tullut ajatelleeksi. Okei, mä oon jotenkin. Ei ole kyllä. Okay. Ei ole. Joo, mä toivon kanssa, että mä pääsen eroon tästä tavasta, mutta niin kuin Ei, mun mielestä on ihan. Vaikka kyllä mä huomaan itse, että mä välillä teen varsinkin silloin, jos mä menen johonkin omia ajatuksia, niin silloin mä teen kyllä Joo, ja sitten vittu sä mietit vielä siinä, että millainen säätänä on, kun sä katselet siitä ikkunasta ulos. Vaikka sähän kyllä näet siinä, että millainen se keli siellä todennäköisesti niin kuin on. Joo. Mutta ehkä tää vaan menee tähän aikakauteen. Toi on muuten, niin. Tähän aikakauteen menee muuten se, että miksi pitää katsoa puhelimesta, mikä sää tänään on, kun voisi katsoa vaan ikkunasta. Niin, ikkunasta ulos kurkista. Niin, voisi katsoa, että mikä sää siellä on. Niin, eiks niin? Joo. Hei Mara, kerro sä seuraavaksi. Mä katson muistiinpanosta, mikäs tää nyt oli. Joo, tää on kova. Onko toi rapsuttelu? Ei ole tää rapsuttelu. Tää on tämmönen, tää rapsuttelu on siis tämmönen tapa, että mä teen tätä, kun mä rupean niin menee ajasta taaksepäin ja miettimään oikein asiaa kunnolla. Se on muuten oikeasti
Tää tulee mun lapsuudesta. Okei. Ja tää juontaa juurensa siihen, että tää oli semmoinen niin kuin, vähän niin kuin semmoinen ääni, mistä mulle tulee aina niin kuin arkiaamu mieleen. Ja se on uutiset. Ja meidän faija laittoi aina uutiset päälle. Minuuttia vaille 8. Tai oliko se 7 uutista? Se oli 7 uutista. Minuuttia vaille 7. Ja sitten tuli se uutisääni. Onko se niinku, se on Ylen vai? Varmaan Ylen, joo. Ylen, koska on niin faija. sitten se tavallaan, se niin kuin uutisten päälle laittaminen on semmoinen. Mä huomaan, että mä itse teen sitä nyt nykyään myös. Hyräilepä se ääni. Mä en muista sitä. No anna tulla, mikä tulee? Kyllä kaikki tietää sitä. Ei kun anna tulla se ääni näitä, mä haluan kuulla. Se on semmoinen mahtipontinen, semmoinen en mä osaa hyräillä, se on ihan. Mut siis se niin toi. uutisten päälle laittaminen. Joo. Ja mulle tulee aina arkea mun mieleen, kun mä kuulen uutisäänen. Siis niitä on aika monia erilaisia. Se on sellainen mahtipontinen, sitten se kääntyy siihen ruudulle se äijä silleen. Sitten tulee breaking news punaisella taustalla. Joo. Siis toi on ihan totta kyllä. Vittu, toi on oikeastaan tosi hyvin sanottu nyt, koska niin kuin mä jopa mietin, että olisiko ollut listalla toi, että niin kuin ylipäänsä, että sä alat katsoa niin kuin aamu-tvtä, että se on niin kuin päällä, tiedätkö? Aamu-tv, sitten 10 uutisten kattominen, niin yhtäkkiä niistä on tullut semmoinen juttu. Toki, joo, tällä hetkellä ainoa, mitä voi katsoa on 10 uutista, koska vauva on silloin nukkumassa no screen time, eikö niin? Kyllä toi telkkari sellaisena taustameluna ylipäänsä, niin kyllä se on aika faija juttu. Mä en tiedä katsoako se telkkaria, mutta laittaa se vaan niinku päälle, että se pyörii siellä taustalla, että vähän päivä niinku alkaa. Joo. Siis niin, se on taustamelu. Se on vähän niin kuin joko se tai radio. Jep. Nykyään jengi laittaa jotain, en mä tiedä, musaa. Mä digaan kyllä ihan perinteistä radiosta. Meillä on keittiössä niinku nykyään semmoinen, tiedätkö, vanha pikku radio, niin mä kyllä digaan laittaa sen. Dikaatko se aina päälle vaan näin? Joo, mä pistän sen vaan päälle ja sitten siinä on valittuna valmiiksi radiokanavat, tiedätkö? Ja voi kuunnella Masaa. Pop FM valmiina siellä. Masaa, Pop FM totta kai ja ehkä Kasari joskus ja tiedättekö Radio Data. Mä voisin hammaa sellaisen radio, mikä pistää, tiedätkö, kun se kello lyö 7, niin sitten se niinku vetää sen niinku Pop FM päälle ja Matti ääni kuuluu sieltä. Hyvää huomenta. Onko teillä muuten, nyt pakko kysyä, onko teillä radiossa niinku tasatunnein semmosia, niinku, että te voitte sanoa vaikka, että hei, hyvää huomenta. Tai että haista vittu. Koska aika moni... Hyvää huomenta. Haluatko tollaisen herätyksen? Ootko sanonut ikinä tolleen? En ole vielä. Mutta hei, se heräisi, koska silleen, että kun jengihän, mä ainakin herään, mä herään joka päivä 7.30, koska mun pitää viedä muksu 8 päiväkotiin. Niin tiedätkö tolleen 7, 7.30 ja 8, mä luulen, että suurin osa suomalaisista herää näihin kellonaikoihin. Tiedätkö silleen, että siihen aikaan, kun kello lyö sen verran, niin sitten siihen niinku tämmöinen aamuherätys. Mutta sen takia noi aamuohjelmat on ollut radiossa varmaan suosittu. Käytännössä joo, joka tasatunti. Ei se välttämättä aina osu ihan siihen tasaan 0-0, mutta joo, periaatteessa on. Okei. Mutta eikö Ylen radiokanavilla, eikö siellä tule aina joka tasatunti alkaa, ja ne mun mielestä alkaa jopa ihan tasan. Sieltähän tulee aina uutiset. Ai joka tunnin välein? Niin, joka tasatunti, kello 00. Joo, ja mun mielestä siis tulee ihan siis kaikilla kaupallisillakin kanavilta taitaa tulla. Mutta voiko olla? En mä tiedä. 10 tulee ainakin. No ehkä se on 10-12. Joka toinen tunti. Okay. Sä voisit alkaa heittää siellä 7.30 aina semmoisen speakerin, että hyvää huomenta kansalaiset. Teetkö, jos olisi semmoinen... Good morning, Finland. Niin, olisi semmoinen niinku herätyskello, missä menee radio päälle kello 7.30. Mä lupaan, jos sä teet sen, niin mä ostan semmoisen radioherätyskellon. Mulla on 6, 7, 8, 9. 7.30. 7.30. Pitääkö mun silloinkin? Juu. Koska kun jengi menee 8 töihin, niin silloin herää. Vaan ne herää 7.30, että kun se nousee sängystä, että kun tekee jutut, että pääsee sitten lähteä. Pitää kanavajohtajalle sanoa, että... Mä ostan semmoisen radioherätyskellon. Mulla on yksi kaveri, se tarvii herätyksen 7.30. Pistäkääs mulle spiikkiä ensin 7.30. Onko teillä muuten alkanut jo ne uutiset? Ei ole alkanut. Tulossa. Oliko se uutisjuttu niin vuosisadan isoin bluffi vaan? Tiedätkö, niin kuin, että... Mä en tiedä, sun pitää laittaa kysymykset tonne. Mä vaan tässä sähköpostiosoitteen. Mä en tiedä uutisten tilannetta. Mä siis sä sanoit viime vuonna, että ne tulee marraskuussa. Sitten mä odottelin, että milloin ne uutista alkaa, mutta ne ei siltikään alkanut. Uutista ei ole vielä tullut, niin. Mutta jossain kohtaa tulee. No on ne ollut tulossa alusta asti. Herbalisti tuli taloon, mutta uutista ei. Ja niin, juuri tuli ennen uutisia.
Mikä sun Matin tapa? Tulee aina, tulee. Ensimmäinen tapa. Ensimmäinen tapa 3. Minkä mä laitan 3? Nyt pitää miettiä. Mä laitan 3. Tää on kyllä paha, koska mulla on 4 hyvää niin kuin shortlistalla. Mä en ihan varma siitä järjestyksestä. Joo. Eli yksi jää ehkä sanomatta sitten. Niin, voi olla, että yksi jää sanomatta, mutta mä voin yhden säästää, jos tulee joku sama. Joo. Mutta, no ehkä mä itse näytän tän. Okei. Joo, mä näytän tän. Okei. Mä näytän tän molempiin suuntiin. Okei. Tämä tapa liittyy siihen, että silloin kun tämä liittyy istumiseen tai makaamiseen. Ja tämä tapahtuu aina molempiin suuntiin, joko noustessa tai laskeutuessa. Joo. Ja normaalit ihmisethän nousee näin. Joo. Eiks vaan? Joo, kyllä. Pitääkö ne mahan sisään tolleen? Ei se ei liittynyt siihen, vaan se faijathan nousee, ne ei voi tehdä sitä hiljaa äänettömästi, vaan se pitää tehdä ja sitten toiseen suuntaan, niin se pitää saada niinku näyttää siltä, että se on niinku suuren työn tulos. Se on vähän missä tuskasta. kunnossa sun faija on? No mitä itse, mä teen itse ihan samaa. Okei. Kyllä aina pitää, kun nousee. Onko se sama kuin tenniksestä aina kun lyö, niin pitää olla se No todellakin. Vetääkö sä ään tolleen? No siis on, kun jonkun aikaa sitä jaksaa tehdä silleen, ei. Mä veikkaan, että se on sellainen evoluution kehittämä juttu, että kun lapset on aina silleen innoissaan ja pitää olla silleen, että isi tuuttuu, niin sitten isit on aina vähän väsyneitä. Isi tuuttuu. Niin sitten se on kehittynyt evoluution mukana, että isät vähän niin kuin yrittää silleen manipuloida sitä lasta, että okei, mä voin tulla niin kuin nyt, mutta en ihan koko ajan silleen, isi tulee. Mulla on mielipide tohon. No. Siis kyllä toi on ennen kaikkea niin kuin miehen kehittämä tämmöinen suojelujuttu niin kuin sille naiselle kautta vaimolle, että se kuulee siellä, että mä en oikein nyt pystyisi, että mä oon sille... Ne on sellainen mies-flunssa-homma. Voisin olla sitäkin. Kyllä mä ainakin vähän niin kuin yritän silleen passiivisesti tehdä ilmi, että mä en nyt jaksa. Koska sehän oli se meemi siellä joskus, että kun mies istuu, niin sitten vaimo pyytää heti vettä sen jälkeen. Joo. Oli joskus tämä meemi. Niin se on ehkä semmoinen just, että näytään sille vaimolle, että oikeasti nyt on niin hien ja tuskan takana, että mä oon istunut tähän just aina pyydän multa yhtään mitään. Kyllä. Mutta kyllä mä niinku yhdistän tämän omassa elämässä vahvasti siihen niinku lapsien tulemiseen. Et ennen lapsia niin mä en päästänyt vielä ääniä. Paitsi perseen reiästä. Oli muuten hauska. Siis, aina noustessa ja laskessa. Oli muuten hauska. Mun mielestä tässä voi sanoa, että tuskin tää mut työtä tai niin töitä vie. Mutta niinku se, että... Mutta niinku oli hauska tänään. Mä oikeastaan nukuin viime yön ton Poitsun kanssa. Meillä on vähän unikoulua tuossa meneillä ja näin poispäin. Niin nukuin viime yön sen kanssa ja sitten aamulla herään siihen, kun se on taas tälleen, että se niinku istuu siellä pinnasängyssä, on silleen tälleen näin. Ja sitten mä vaan on silleen, että no niin moro. Ja sitten niinku menen istuu siellä, sitten niinku piarasen, tiedäks silleen, ei niinku näin. Poika piarasee saman tien perään sinne pinnasänkyyn. Sitten mä oon silleen, että okei, my boy, tiedätkö? Ja sitten niinku höröttikin vielä siihen, että kyllä se jotain on faijalta oppinut nyt. Toi muuten faija juttu toi ääneen pieräskely sen niinku... Tavallaan sitä ei tarvitse salailla enää, kun on faijaa, eikö niin? Se on ehkä jopa sellainen vanhusjuttu. Mulle tuli tässä nopeasti tähän hirveä kusiaita. Voinko mennä kuselle? Ei, nyt ei. Eikö ei ole kaupallinen yhteistyö? Laita se dope vittuun. Kuse siihen dope purkkiin. Tää kusetta. Tää on keltaisen värinen. Voit kusta siihen Joo, sä tölkkiin. kuset siihen, ja sä sanoit äsken, että toi maistuu ihan vehkeelle. Se kusettaa. Ei. Se menee suoraan vehkeeseen. Me ollaan nyt Mutta siis mua ei häiritse, mua ei eniten kiinnostaa, että miksi tää nyt olisi vienyt sun työpaikan? Tää Piero. Se oli vitsi. Mä toivon, että ei vielä. Mä ootin, että sieltä tulee jotain tällaista. Niin mäkin ootin, että sieltä tulee joku kontroversiaali juttu. No mä halusin, että nykypäivänähän pitää koko ajan olla semmosia pieniä huukkeita sisällössä, että niinku jengi taas niinku pysyy hetken aikaa. Mutta aika iso pettymys jengille. Mä voin tehdä tuossa sortista. Mä olin menkää kuuntelemaan podcastia. Mistä Jussi mennä työpaikka. Joo, hei, voit sä laittaa siihen Vieras kotona. Okei, teillä on maikkarilla aika tiukat noin. Sopparissa pikkuprintti. Ei saa piereskellä kotona. Joo, tiedätkö vielä kun on konsulttina, niin se on niinku, sehän on ihan vaan näin, että hei,
Sä olit STX. Niin, piersit kotona ääneen. Joo, ja poika pieras perässä. Eikö? Isoista ovista. Joo. Isoista ovista, 5+20. Tuo ovi. Ei tarvitse tulla isyysvapaan jälkeen enää takaisin. Mikä se Jussin kakkonen? Mun kakkonen. Kyllä äijä tietää mun kakkosen. Okei. Onko tää niitä Bangkok-juttuja? Sano sä mulle. Mutta kakkonen on tämmönen, niinku, että kaikkeen pitää niinku, liittyy bisse. Ja ehkä ennen kaikkea silleen, tiedättekö te niinku... Mä ensin sanoa äsken, kun se oli tää tyhjyyteen tuijottelu, että mihin sä oikeasti tuijotat. Niin, ja se ei ole tyhjä ikkuna. Niin se ei ole tyhjä ikkuna. Ei vaan se on se tölkki siellä jääkaapissa. mutta anyway. Tyhjä tuoppi. Niin, se on se tuoppi pohja, eikö niin? Kyllä. Mutta siis tää, että tiedätkö, kun ennen kaikkea siis nyt syksyllä tuli ensimmäistä kertaa, kun meillä on semmoinen iso lastettu parveke, niin mä grillasin siinä, tiedättekö te? Jenni oli vauvan kanssa sisällä, sitten mä niinku grillasin. Ei todellakaan mun juttu. Mä en ole semmoinen mies, semmoinen alfa-uros, tiedätkö, kuka niinku digaa grillaa. Ei ole yhtään niinku... Etkö ole alfa PvP-uros vai? En todellakaan. Ei yhtään jotenkin, tiedätkö, kun jotkut niinku äijät, saman tien niistä tulee faijoi. Serkku muun muassa, niin osti rivitalo, sitten osti grilli ja sitten tuli faija. No okei, tätä ennen se osti vielä Volvo farmariauto, mutta se niinku grillaaminen, että se on niinku, tiedätkö, sit kun sulla on se grilli, sä grillaat, sulla on bisse toisessa kädessä, niin silloin sä oot kyllä niinku aika faija. Ja ylipäänsä mitä sä teetkään, TV:ssä tulee urheilu, no pakko ottaa tiedätkö bisse käteen, koska bisse pitää liittää myös urheilun katsomiseen. Ja niinku ehkä ennen kaikkea, niinku tää on niinku huomannut nyt itse, että kun himassa semmoinen tissuttelu ei enää niin sallittuu jostain syystä, niin sitä aina kun menee tietysti sunnuntai jäille tai maanantai padeleille tai minne tahansa, niin kyllä siinä tulee kaupan kautta niin poikettua, että yksi pieni palkinto, tiedätkö, sinne messiin. Ja tavallaan mitä puhe tässä nyt yrittää sanoa, niin kaikkea mitä sä teet, niin jollain tavalla sitten liittyy bissiin. Mä oon tipattomalla muuten. Okei, se on muuten alkoholistille toi tipaton tammikko. Niinhän ne väittää. Oikeasti se on alfa PvP. niin joo, mun kakkonen oli siis tää fajomat tavat, että kaikki... 2 viikkoa juomatta ihan vaan. Niin sä oot ollut. Niin. Onneksi olkoon. Jos on kuukaudesta eikä toinen päivä juomatta, niin se on 2 viikkoa. Kiitos. Kiitos vaan. Joo. Tämän reaktion mä halusin. Tipaton on alkoholistille. Onneksi olkoon. Kiitos. Hei, kyllä se on ensimmäinen askel. Kyllä se selviit. 2 viikkoa 2 viikkoa sober. Ei ole paha. Sä et pysty siihen. Katsotaanko. No niin. Mites, onko siellä alfa PvP ja alfa, mikä se on? Alfa PvP, onko en ole tipattomalla. Kuulostaa joltain muovilta. Eikö se muovi alfa PvP? Oikeissa olosuhteissa ottaa myös alfa PvPtä. Peukku. Nyt on muuten hyvä aika aloittaa alfa PvPn käyttö. Niin, miksi Helsinki antaa sitä ilmaiseksi. Sehän on fiksu. Niille, jotka haluaa siitä eroa. Okei. Niin saa rauhassa vetästä. Tai jotain täältä. En muista tarkkaan oikeasti. Se saattaa olla fake news. En tiedä. Helsinki. Näin. Joo, tää on kova. Noniin. Mä en tiedä, onko teillä tämä sama. Mutta siis meillähän on Aina pitää sanoa, että joo. Tää tulee myös, itse asiassa tää liittyy myös tähän päivään, mutta siis tää on varmaan meille tulee käymään tämä sama, kun tässä vanhennetaan, niin meistä tulee vähän samanlaisia semmoisia granttuja. Ja joo. Sitten kun faija painiskelee aina ATK-ongelmien kanssa kotona. Nimenomaan ATK. Joo. Sitten se on aina, että Martta, Tom näyttää tätä juttu. Sitten se on silleen painiskellut todella yksinkertaisen jutun kanssa, mikä on semmoinen juttu, että hän selittää sitä kauan, että mikä ongelma hänellä on. Kirjautuu Facebookiin. No ihan sama, mikä se on. Joku ongelma jossain jutussa. Se on yleensä silleen, että mä näytän sille, että se on toi nappula tossa. Sitten se on silleen, se menee näin, me helvettiin siitä. Tietysti se alkaa tekemään sitä juttua. Sitten mä oon mennyt takaisin sinne olohuoneeseen, mä menen siihen, kun istun sohvalle ja pistän Netflixin päälle. Näin. Saa just painettu playtä, sitten on silleen, Maara, tuu käymään täällä. No okei, mä menen takaisin ja sitten se on silleen, selittää ongelma. Se on toi nappula. Okei, me helvettiin siitä. Eli milloin näin kävi? Siis, asutteko te nyt sun niin porukoilla mulla oli kans, asuuko sun faija teillä vai? Joo, se asuu siellä meidän vierashuoneessa. Aina kun menee kotiin, esimerkiksi jouluna vaikka. Joo. Niin aina on joku niin pieni ATK-ongelma, mikä on silleen, hei Marja, tuppa käymään tässä.
Se on yleensä aina niinku ensikuulumisen jälkeen. Ja. Eli onko se tämä faijatapa on nimenomaan se, että pyytää apua, vaikka ei oikeasti niinku ehkä kehtaisi? Pyytää apua, koska tiedät, että mä tiedän, miten se homma toimii, mutta se ei viitti itse vaikka katsoa, käyttää niinku 2 minuuttia aikaa siihen, että googlaa sen näin, katsoo YouTubesta ja tällaista. Mä oon huomannut ihan sama. Siis, tiedätkö, niinku faija soittaa mulle joskus keskellä yötä. No ei nyt ihan keskellä yötä, mutta silleen kuitenkin, tiedätkö, niinku, että hei Jussi, että no, nyt oli joku tämmöinen juttu muun muassa, että se oli saanut jonkun tekstin, kun sen piti kirjoittaa joku juttu, niin se oli saanut jonkun tekstin, mutta se teksti oli jotenkin hänelle väärässä tavallaan muodossa. Siis niin kuin, tiedättekö, kaikki jäsentely ja ehkä joku fontti ja kaikki tämmöinen. Sitten soittaa mulle, että hei Jussi, että miten mä saan tämän silleen niin kuin semmoiseen omaan muotoon hänelle sopivaa. Sitten mä silleen, että mitä vittua, siis niin kuin, niin kuin aivot meni heti niin kuin solmu itsellä. Sillä, että okei, sulla on joku tiedosto, Word-tiedosto, sitten sun pitää saada se tietyn näköiseksi. Niin miten vitus mä sen teen niin puhelimen välityksellä? Eihän mä osaa sitä neuvoa. Ja sitten mä oon huomannut toinen niin sellainen juttu, mitä, mihin itsekin sortuu, vaikka esimerkiksi töissä. Sä oot silleen, että helppo, tällä kun sä oot kasvatusta jonkun kanssa, niin sä voit kysyä nopeasti jotain asiaa. Mutta sitten jos sä laitat jollekin vaikka chatissa viestin, että hei, miten tämä homma tehdään, niin sehän vaatii toisaalta sillä aika paljon efforttia, että saattaa ärsyttää ihan hullut, että miksi sä voinut vaan googlaa, että olisit saanut sen nopeammin asian selville. Sitten mä oon itsekään vielä herännyt siihen, vaan, että ei vitsi, että mä olisin ehkä voinut itsekin tsekata. Joo, siis meillä on niin lätkäjoukkueessa tämmöinen niin kapteeniryhmä, missä on joku 15 ihmistä, ja sitten joskus mä huomasin, että mä tein sinne, tietysti tätä samaa, että mä jotain kysyin siellä, minkä olisi varmasti voinut katsoa Googlesta. Sitten yksi semmoinen äijä ärsyyntyi siitä, niin sitten mä aloin tekemään tahalaista sen jälkeen aina, että mä kysyn sieltä, että tavallaan silleen, että hei, miten tämä homma menee, että hei, mistä näitä löytyy? Sitten se aina vastaa, että kato vittu Googlesta, niin tiedostan ton jutun kyllä. Kirjoittaako se KVG? Joo, just näin, koska se on niinku faija se äijä, okay. Kato vittu Googlesta on kyllä ehkä jopa tyylikkäämpi. Jep, KVG. Mutta hyvä pointti. Hei, vinkki vaan, että sit kun se faija on tälleen, sä meet sinne, niin vedä siitä tietokoneesta johtoseinästä pois. Sitten kun se ihmettelee, että miksi ei tämä toimi, niin sanot, että se on varmaan niinku akku mennyt siitä tai jotain sulake. Niin sitten se ei käytä sitä. Sitten se joutuu ostaa uuden. Niin no sit sä voit sanoa, että mä voin ottaa ton vanha. Niin. Se on kyllä jännä, missä me joudutaan, missä me tarvitaan tuollaista samanlaista apua. Ei niinku missään. Ei vaan sitten vaikka 20 vuoden päästä. No siis varmaan jossain tekoälyjutuissa. Niin, mutta nekin on kuitenkin silleen, että kyllähän mekin jo niin me ostaan käyttää niitä. Kameraa, niin kuin kännykkäkameraa me ostaan käyttää, me ostaan niin puhua tekoälylle, me ostaan katsoa Googlesta. Niin, mutta sellaista juttuja ei varmaan vielä tullut. Niin, mutta jotain mikrosiruihin liittyvää se varmaan on. Ehkä. Niin, mielenkiintoista kyllä. Okei, mä tiedän. Excel, vittu mä en osaa käyttää sitä niinku vieläkään, tiedätkö? Enkä aio opetella. Se ei tarvitse opetella. Sä voit sanoa vaan, teekö ChatGPT, että hei, tee mulle tämmönen Excel, se tekee sulle. Onko se noin helppoa nykyään? Siis mua ei ahdista mikään muu niin paljon kuin niinku näiden Microsoft Officen niinku ohjelmia. Mä en tiedä, kuka niitä pystyy käyttämään. Eikö se Gemini ole Microsofti? Ei, se on Google. Ai, se on Google. ChatGPT on Microsoft. Ai, se on Microsoft. Joo, mun mielestä Microsoft omistaa siitä puolet. Copilot ja Microsoft. Noin puolet. Microsoft mun mielestä omistaa ChatGPT:stä puolet. Noin puolet. Mä just luin talouselämän juttuun, missä oli nämä niinku tekoälyt, että nämä on niinku tavallaan ne tulevaisuuden suurimmat niinku, NS-firmat, mitkä kilpailee toisiaan vastaan. Et siinä oli niinku omanaan ChatGPT, sitten oli Gemini eli Google, Copilot, Microsofti, Muskila toi Krogi, eikö niin? Ja sitten oli olikohan tyyli tuolla Bezos-äijällä kanssa joku, eli tällä Amazonin omistajalla. En mä muista nyt, mutta siis... Kai Kiinassa joku oma. Hei niin, kyllä joo, Deep State. Deep State vai DeepSeek? DeepSeek. Joo. Anyway, sano Matti sun toinen. Joo, mun toinen. Mun toinen on mun toinen, joo. Tää on, sellainen itse kun on tällainen villapaitafaija, että asuu niin kuin keskustassa, kerrostalossa, niin tää ei ole niin kuin samassa määrin edes mahdollista. Mutta kyllähän on aika faijamainen tapa, että sulla on jossain vaikka autotalli
ja sitten siellä autotallissa on jotain rojua, jotain vanhoja juttuja, joita sä niinku aina korjaat. Mutta tosi tärkeää siinä niinku, tässä faijamaisessa tavassa on se, että sä korjailet niitä, mutta ne ei välttämättä oikein ikinä valmistu. Niin, että se on semmoinen ikuisuusprojekti. Ne on sellaisia ikuisuusprojekteja. Saattaa olla vaikka joku veneen perämoottori jostain. Joku niin kuin papan vanha, joka on niin kuin pelastettu jostain vanhalta mökiltä ja sitten otet, joo, ei sitä kannata roskia. Että niin, no ylipäänsä toi, joo. Kyllä, otetaan, ihan hyvä. Kaikille löytyy jotain käyttötarkoitusta. Hyvää moottori, ei mitään uutta kannata, kun tähän mä korjaan. Sitten se on siellä autotallin perukoilla ja sitten se välillä aina käy kattoo jollain vähän tökkimässä. Tuossa on sulakki. Pitää katsoa. Se ei ikinä valmistu. Mutta itse kun on tällainen villapaita faija, ei ole sitä autotallia. Mä en ole vielä päässyt siihen, niin kuin. Mutta ehkä joskus. Pystyn kyllä samaistumaan, koska siis meillä ollaan nyt vuosista asuttu tuossa meidän nykyisessä piirtissä ja listat on edelleen laittamatta. Mä sanoin aina Sofialle. Eikö me puhuttu täällä joskus viimeksi? Mä sanoin aina Sofialle, että ensi viikolla mä laitan. Joo, se on kyllä soita mun timpurikaverille, että tulee ensi viikolla laittaa. Timpuri. Mikä on siinä? Siis kyllähän mullakin on kotona vaikka mitä laittamatta kaiken maailman taulut ja kellot seinälle, mutta se ei ehkä sinänsä liity siihen. No okei, toi listat menee kyllä. Se on vaan saamattomuutta. Niin, se on vaan saamattomuutta, mutta siis tää listat on ehkä silleen, että ne kuitenkin varmaan olisi ihan hyvä olla. Sitä en mä tiedä, onko niillä mitään väliä. No on se kivamman näköinen. Eikö se vituta, jääkö niihin jotenkin sukat kiinni? Mitä? Niin kuin, eikö teillä niinku, tavallaan teillä näkyy se niinku rako ja ne kaikki siellä? Niin rako näkyy, joo. Kyllä se niinku on se niinku paljon siistimen näköinen, kun paljon siinä on kertynyt ruokaa jotain. Se on vähän niin kuin teko kengät ihmisiä. Kyllähän ihminen voi tulla tännekin ilman kenkiä silleen. Mutta sitten se on vaan paljon kivammin näköistä, kun onnekengät jalassa. Ehkä vähän käytännöllisempää. Onko kukaan huomauttanut muuten tai kysynyt teiltä, että miksi teillä ei ole listoja? No ei varmaan kehtäkään, että mä en ole saanut niitä aikaa. Okei, no mutta Kyllä siis kun tuut meille, niin kyllä sä huomaa, että siellä ei ole listoja. Okei, ootteko te muuttaa siitä tyyli pian, jos te ette halua niinku tavallaan kuitenkaan. Mä sanoisin, mä oon tämmönen pieni niinku keittiöpsykologi, tai mä voin olla sulle nyt, niin se kertoo susta siitä, että sä et ole niinku saanut aikaiseksi laitettua niitä vuodessa niitä listoja, että sä et kuitenkaan ehkä halua jäädä sinne, vaan tää on niinku väliaikainen etappi, koska mä veikkaan myös, että teillä on niinku keittiön pöytä on pahvilaatikoista tehty, eikö niin? Joo, niin, joo. Kaljalaatikoista. Kaljalaatikoista, joo. Niin se kertoo kaikesta tästä, että sä et ole ihan niin kuin valmis sitoutua siihen reviiriin, siihen mestaan, vaan sä vähän niin kuin katot jo seuraavaa kohti, jolloin sä et niin kuin saa aikaiseksi laitettua niitä listoja sinne, etkä saa hankittua niin kuin, tavallaan oikeata pöytää, vaan se on pahvilaatikoista tehty, kasattu. Tai sit sulla on jotain laihialaisia sukujuuria. Ja sä säästät niitä tietoisesti niitä listoja. Et sitten kun te muutatte, niin sä voit laittaa ne bränikät listat niin. Näyttää hyvältä. Niin onko listat muuten homma? Onko sulla laihialaisia sukujuuria? Tai skottilaisia? Ei ole. Laihia. Mitä? Ei ole laihialaisia. Aika lähellä on laihia. No, siis Ylisterö ja Laihia on aika lähellä, joo. Niin. Äiti on Ylisterö. Ehkä sieltä on jotain laihialaisia pepejä tullut jotenkin. Onko niissä laihialaisia? Mutta ei tämä nyt liity ehkä siihen laihialaisuuteen. Okei. Ei tämä ole siltä, vähän ehkä liittyy, koska onhan se silleen, jos mä tuosta listat, niin on silleen, mä en tiedä, että lista on oikeasti niin kalliita. Mutta se maksaa siis jonkun 10-40 € metri. Riippuu mitkä listat sä otat. No, mutta ota jotkut ihan halvimmat, tiedätkö? Ei mä voi ottaa semmosia taas semmosia. Meillä on se ongelma siinä, kun meillä on siis... Temu-listat. Totta muuten. Oletko kattanut Temusta? En ole kyllä kattonut, ehkä voisi tilaa siinä. Tsekkaa. Mutta mä tiedän, mitkä listat mä haluan. Mutta mun pitäisi vaan hakea ne. Ja sitten mä en tiedä, kun sitä, että kun hommat listat, niin pitää maata siinä lattialla pari päivää, ennen kuin sä voit laittaa ne, että se tavallaan se puu tavallaan... Niin, että se ota ihan rauhassa sitten, kun löydät sen pari päivää, niin sitten vasta laitat ne listat. Jussi, mikä suikki? Joo, hyvät sanoit, tai kysyit. Kerran kakkosen. Tää on niinku mun lemppari. En ole itse vielä päässyt tekemään tätä. Musta tuntuu, että mun poika tekee tätä mulle tällä hetkellä. Mutta sitten kun mä muistan aina omasta lapsuudesta silleen niinku kaikki faijat, omani faija, sitten jos myös serkkujen faijat teki sitä, tietteeksi, että me oltiin vaikka meillä. Mun lapsuudenkoti oli 2-kerroksinen rivitalo. Ja mun huone oli yläkerrassa heti rappusten, tietteeksi, niin kuin yläpäässä. Okei, pikku lapsuus flex, okei. Joo, kyllä, 2 kerrosta kaikkea, oma huone. Niin, ja siellä huoneessa oli semmoinen pieni TV,
sit jossain kohtaa. Okei. Ja sit siinä TV:ssä oli kiinni PlayStation 2. Niin me pelattiin mun serkun kanssa, tiedätkö, niinku vaikka jotain Medal of Honoria. Muistatko semmoista peliä? Medal of Honor. Muistan, joo. Sotapeli. Niin sitten yhtäkkiä niinku faija vaan ilmestyy siihen ovelle. Silleen niinku näkee, että tulee niinku portaita, sitten miettii, että joo, onko se menossa, niinku meillä oli sitten vessa kanssa siinä vieressä, että meneekö se kuselle vai mitä. Mutta se vaan tulee siihen oven suuhun tälleen kattoo sisään, tiedätkö, ja on sillä, että mitä te teette? Vaikka niinku näkee, että me pelataan sitä pleikkaria siinä, tiedätkö, sitten. Se on sillä, että joo, okei. Tulkaa kohta syömään. Ja sitten se menee vaan alas. Tiedätkö, että se vaan tulee niinku tsekkaa, että mitä sä niinku teet ylipäänsä. Että ehkä tämä tapa on se, että sä meet sun lapsen niinku, huoneeseen tai siihen ovelle vähintään ihan vaan niinku, tavallaan muuten vaan hengaa, tiedätkö? Onko teillä kokemus tästä? Siis tiedätkö, että se vaan tulee tsekkaa vittu siihen ja... No, joo, kyllä mä siis ainakin huomaan, että jos vaikka meidän muksu on jossain yläkerrassa vaikka yksin. Niin teillä on 2 kerrosta myös. Joo, okay. Jos ei sieltä kuulu ääntä. Eikö se ikinä ollut meillä? Ei. Et sä ollut? Jos ei sieltä kuulu ääntä, niin kyllä mä käyn katsoa, että mitä se siellä tekee. Tai jos mä oon vaikka yläkerrassa, meillä on 2 huonetta yläkerrassa. Jos se menee sinne toiseen huoneeseen ja sieltä ei kuulu ääntä, niin mä menen katsoa, että mitä siellä tapahtuu. Niin se toinen huone on se, missä sulla on kaikki kirveet ja sahat sun muut. Joo. Ei mitään, mutta siis totta kai mäkin menisin silleen, että okei, ehkä olisi pitänyt sanoa, että nyt puhutaan silleen lapsesta, kuka on vaikka teini-ikäinen, tiedätkö? Niin tavallaan, että silloin todennäköisesti ei tarvitse joka kerta tulla tsekkaamaan, että mitä se tekee, ellei sulla tyttöystävä käymässä. Mutta se on mun mielestä faija-tapa. Se oli mulle tulee eniten, ja mulle tulee jostain syystä tavallaan, kun somekin selailee, kun on hirveästi kaikkia faija-meemejä tulee nykypäivänä, tiedät sun feediin, niin tää on ehkä tyypillisin, mikä on mun mielestä aika hauska, että faija vaan ilmestyy sun ovelle. Ja sitten se on vähän silleen, että tuijottaa sua ja tuijottaa vähän siinä kaikkea tälleen, tiedätkö, koputtaa vähän seinään ja puhuu niitä näitä ja häiritsee sua. Sitten loppupeleissä kertoo sen asiansa, mikä on vaikka se, että tuu syömään. Ja miten sun lapsi siis tekee tätä sulle? No mä oon vaikka meidän työhuoneesta, tiedätkö. Niin hän tulee nyt jostain syystä, että jos ovi on silleen auki, niin hän jotenkin löytää mut sieltä ja hän tulee siihen oven suuhun, ryömii tai konttaa siihen näin ja sitten menee istuun tällä ja katsoo mua tälleen, tiedätkö, ja sitten katselee tälleen vähän ympäriinsä. Niin hän tekee siinä määrin samaan. Tulee tuijottaa mua siihen ovelle. Mä kyllä, jos mun lapsi viihtyy jossain hiljaa itsekseen, niin mä teen kaikkeni, että mä en häiritsisi sitä. Joo. Ihan kaikkea. Mä vältän kaikkea mahdollista kontaktia. Mä hiivin kotona, että se ei kuule, missä mä oon. Sä hiivit pois. Jos joskus käy niin. Mä oon siis huomannut, että jos on hiljaa, ei kuulu mitään, sitten se jotenkin, sillä joko on mun silmälasit kädessä, sitten se vääntelee niitä näin, tai sitten se on tietokoneella, saattaa tiputtaa sen tietokoneen, tai sitten se syö jotain, tiedätkö? Siis mistä te pidätte teidän tietokonetta? Se on mulle ihan pöydällä. Mutta hän menee siis pöydälle. Hän menee siihen, se leikkii, että isä on, hän leikkii sitä, että hän on tietokoneella. Sofia saattaa olla vaikka kotona, vaikka eilen kävi näin. Sofia istui sohvalla näin. Sitten se oli sillä oli tietokone, jossa teki jotain työjuttuja näin. Sitten vähän ajan päästä, niin muksu menee siihen sohvalle, se ottaa sen tietokoneen, se avaa sen, sitten se leikkii, että hän tekisi siihen töitä. Okei. Joo. Teidän kannattaa ostaa hänelle oma semmoinen pikkutietokone, tiedätkö? Pitäisi varmaan ostaa. Sitten se aina välillä, jos mä oon vaikka ollut himassa silleen, että mä oon puhunut puhelimeen, niin sitten saattaa ottaa vaikka mun puhelimessa sitten tuohon naissa kävelee edes takaisin, tiedätkö? Se leikkii, että hänellä on joku business-puhelu menossa. Sun pitää joskus pistää siihen joku puhelinnumero, mihin se soittaa sitten, tiedätkö? Mutta kyllä mä ymmärrän, koska kyllähän monesti, jos on liian hiljaista, niin jotain pahaa tapahtuu. Voi tapahtua, mutta ehkä kannattaa laittaa ne puhelimet ja tietokoneet jonnekin, minne se ei pääse. Niin, ja silmälasit. Ja kaikki antaa rauhassa. Kyllä se jossain vaiheessa sitten alkaa huutaa ja itkeä, kun se lyö päänsä johonkin kulmaan. Niin. Lyöks ton ikäinen enää? Eikö teillä ole kuitenkin joku 1,5 vuotta nyt? No on se yli 2 jo. Onko? On se 2 kuukautta, yli 2 vuotta jo. Okei. Lyöks sen ikäinen jo, tai enää päätänsä mihinkään? Nyt pitää olla mennä varovainen. Kyllä se välillä. Ja nyt se haluaa tehdä kaiken itse. Haluaa kiivetä aina autoa itse, haluaa mennä aina itse istumaan. Jos mä yritän nostaa sen siinä, niin kauhean vetää itsensä sille banaaniksi. Oikeasti. Mun pitää työntää sen, että se penkki, jos on kiire. Sä hapetat ensin ja sit sä laitat sinne. Kyllä mä väitän, että keskimäärin sillai
Kyllä kerran päivässä varmaan kolahtaa. Johonkin. Niin kuin tuolla vähän päälle parivuotiaalla. Niin. Kyllä se juoksee, kaatuu, kiipeä, tippuu, kolahtaa. Niin, kuuluu se, kun pää menee tälleen johonkin. No ei se välttämättä aina ole semmoinen, että kallo murtuu, mutta vähän tulee joku. No siis kyllä mua on hirvittänyt vähän, kun just tiedätkö, kun oli tämä vaihe, että opettelee niin kuin tavallaan itse istumaan lattialla, sitten se kun konttailee ja nyt ollaan siinä, tiedätkö, että kaikkiin pitää kurkottaa ja koko ajan pitää nostaa seisoo jotain tukea vasten. Niin on se pari kertaa silleen vähän kaatunut ja sitten pää kolahtaa lattiaan, mutta tuskin siinä mitään pahempaa tapahtuu. No ei sen näkee sitten joskus. Niin, kuinka kieroon on kasvanut. No Mara ykkönen. Ykkönen. Meneekö ykköseen? Anna tulla. Vähän harjoittelen tätä, palauttelen mieleen. Elikkä joo, tää on kova. Mä luulen, että kaikki meistä tekee tätä. Tää kävi itse asiassa... En odottaa, mitä sieltä tulee. Tää kävi itse asiassa mulle, me oltiin ravintelissa Muksun ja Rouvon kanssa ja kun Muksu on tullut siihen vaiheeseen, että se niinku tavallaan vähän alkaa ymmärtää, että jos isä ottaa vähän suklaapatukkaa tälleen, niin sitten pitää hänellekin antaa. Että mä voi olla silleen, että hei mä vedän jotain herkkuu näin ja sitten hän katsoo vierestä, että miksei hän saa. Munkin pitää rajoittaa, että hänen läheisyydessä ainakin tätä herkuttelua. Niin sitten äijä ottaa vähän suklaapatukkaa. Tekee sitä piilossa. Otat piilossa suklaapatukkaa? Mihin? Niin meitä niin kulman taakse syömään. Joo, me oltiin siis buffetissa. Sitten niin... Ai mä luulin, että tässä oli joku juttu, sori. Mä olin vähän Joo. Eli piilossa. Joo, piilossa herkuttelu. Piilossa herkuttelu. Eli siis, sori, niin missä sä siis otat piilossa sitä suklaapatukkaa? Puhutaan nyt paskapökäleistä. Eikö sit suklaapatukasta? Missä sä otat buffetissa, kun on niitä paskapökäleitä siellä jossain siellä buffetin nurkassa. Niin mä menin sinne, sinne buffetin pöydän päätä. Siellä on niitä paskapökäleitä. Ja, mutta siis sano, jos sä otat himas suklaapatukkaa, teillä on himassa tilanne, että sä otat suklaapatukkaa, niin missä sä otat piilossa sitä? Missä teet sitä? Siis ihan sama missä. Herkuttelet piilossa sille, että sä et voi tavallaan niin Muksun naama edessä herkutella. Joo. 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 Piilossa herkuttelu. Piilossa herkuttelu. Joo. Ja sitten tässä oli tämmöinen tarina, kun mä siellä buffetissa, sitten mä menin sinne, siinä on se jälkiruokapöytä näin. Sitten mä menin sinne, että mä menin tänne piiloon, sitten mä olin siinä niinku siinä oli tuulihattuja ja ketäällä, sitten mä vetelen niitä siellä näin. Te olitte kiinalaisessa? Se oli joku tämmöinen buffet, olisiko ollut tämmöinen japanilainen tai kiinalainen buffetti, missä on siis. Joo. Se on muuten tosi hyvä, konnichiwa. Tuo kauppakeskus ainoassa, eikö niin? Pohjoinen Rauteenkatu, se on siinä Kampin leffateatterin takana. Konnichiwa. Alright. Joo, siinä kulmassa. Niin. Sitten mä vedin sitä näin ja sitten nostin pääni sitä ylös, niin Vivian katsoo mua suoraan ja se on silleen, juo. Annoitko? En tainnut. Nostit pää ylös. En tainnut antaa. Mä en ole ihan varma, että mä vedän niinku herkkuja siellä. Mutta sä et pöydän alla piilossa sitä vai? Siis mä olin siellä niinku kauan, oli sitten varmaan joku 30 metriä väliin, että mä menin sinne syömään niitä, otin vähän siihen tuulihattuun ja sitten mä jäin niinku kiinni. Se katsoi mua, kun mä vedin siellä niitä juttuja. Sitten mä olin ihan varma joskus, että mä vedän herkkuja. Herkkupiilo. Jussi on jossain ihan omassa maailmassa. Se on nyt se kakkapökäle se edelleen. Herkuttelu piilossa oli ykkönen. Joo. Ei, mutta joo. Mä kyllä ihan vaan, ei välttämättä edes pelkkä herkuttelu. Vaan niinku myös huumerikäyttö ja dogaaminen. Alkaa olla loppupuolella. Ylipäänsä joku napostelu. Joo. Voi olla. Joo. Ottaa mieluummin piilossa, koska tietää sen, että jos sä itse otat jotain, niin siis eikö niinku, sit on meno. Voiko sanoa? Mutta mulla on hyvä kikka. Jostain syystä mun lapsi on jotenkin, että jos mä juon kahvia, niin se kahvi ei syystä tai toista niinku kiinnosta sitä yhtään. Mutta siis se on silleen, niinku, että kahvi. Mutta se ei ole ikinä halunnut maistaa sitä, ei se ole edes pyytänyt, että se saa maistaa sitä. Ja tämä on tapahtunut vaan niinku jotenkin automaattisesti. Joten nykyään aina, jos mä otan jotain, kun mä en tiedä, onko tämä väärin, mutta jos mä otan jotain,
karkkia, suklaata, jotain sellaista, mitä mä en halua antaa sille. Niin mä sanoin, että tää on tällainen kahvijuttu, että sä et tykkää tästä. Niin se melkein aina luovuttaa. Saman tien. Kova. Sun kannattaa katsoa, tuleeko tuossa jotkut traumat mahdollisesti. Ai kahvitraumat. No eihän se haittaa, eihän kahvi nyt välttämättä niin terveellistä. Ei. Mutta siis saaks kootusti niinku sanoa just, että tavallaan kaikki, mitkä on vähän tommosia niinku syntisiä juttuja tai paheita, niin niitä tavallaan pitää tehdä piilossa. Voiko kootusti? No niin. Herkuttelu, päihteiden käyttö, kahvin juominen. Toi on vähän sama juttu, kun mä tiedän, kun keskusteltiinko tätä viime podissa tai jossain. Mutta sitten jos sanotaan vaikka, että kun meilläkin on takana siinä niin kuin, takapihalla on semmoinen niin kuin, vähän niin kuin suo. Niin sitten jos Vivian menee sinne, niin mä oon vaan sanonut siihen, että tonne ei kannata mennä, että siellä on mörkö. Että onko se väärin sana? Niin mä en oikeasti tiedä. Että onko se niin väärin sanoa, niin vähän niin kuin pelata lasta tolleen? No ei, mun mielestä toi niin kuin, tavallaan siis, ehkä sun kannattaisi mieluummin sanoa, että miksei sinne kannata mennä. Niin. Tiedätkö, niin kuin, että tavallaan, että sinne voi kuolla. Mulla oli lapsuudessa semmoinen, meidän niin kuin naapurin pihalla oli uima-allas. Ja mulla meni ihan... Okei, kato, kaveri korottaa. Mulla meni ihan pirun kauan siihen, että mä tajusin, kun sä sanoit, että siellä uima-altassa on näkki, että sinne ei voi mennä. Ai näkki? Näkki puree. Ai sillä muumien näkki vai? Mikä? No varmaan joo. Sanoit, että näkki puree. Mä en tiedä, mikä näkki edes on. Näkki on kondomi. Kortsu. Mutta siellä kun mä näkki puree. Älä mene sinne. Älä mene sinne uima-altaan. Mä oon tajunnut vasta siis oikeasti varmaan nyt vasta 30-vuotiaana. Mikä on näkki? Että se näkki, että se sanoi sen takia vaan sen, että se ei halunnut, että me mennään sinne uima-altaan. Niin, kyllä. Jep. Ei vitsi, onkaan itselläkin jotain tällaisia. En muuten muista. No mulla on niinku mulla on tää, tietysti kun nyt on talvi varsinkin, lunta, niin me tehtiin aina niinku lumilinnaa silleen niinku vähän niinku ojan penkkaan, koska sinnehän tuli aina ne parhaat, tietysti lumikasat, eikö niin? Niin faija sanoi mulle silleen, että siinä oli silleen, että joo, että sinne ei saa jäädä pitkäksi aikaa sinne sisään, tai että siinä pitää olla aina niinku tavallaan semmoinen kattoluukku, koska sitten kun se romahtaa sun päälle, niin sä tukehdut sinne, tiedätkö? Niin tää oli mulle tavallaan, aina annettiin opetus siitä, että jos teette lumilinnaa, niin pidä huoli, että siinä on tämmöinen joku tavallaan kattoikkuna, että se kun tulee päälle se lumi, niin sinne tukehtuu ja kuolee. Se oli kyllä kovat kuumotukset, kun pihalle sellaiset vanhemmat lapset rakentti ihan jäätään koko se lumilinna. Sitten se oli hitosti niitä onkaloita. Joo, eikö just se oli pirun nätti just. Ja oli monta niinku tavallaan reittiä mennä sinne sisään ja pääsi ulos monesta kohdasta. Sitten myrtsi painoi vaan sen keskelle. Joo. No niin, nyt jos toi sortuu, niin se on sitten siinä. Joo, kyllähän sitä miettii aina, eikö niin? Sitä miettii siellä sisällä. Tai hei. 15 lasta pomppii siellä päällä jotenkin pulkkien kanssa, laskee sitä alas. Joo. Niin kuin nyt? Nyt. Okei, joo. Tai näette, että siellä on niinku tommonen meininki. Niin se kaikki lumi jää, tai kun se on se kansi, päälliskansi, niin sehän niinku, ei sitä niinku roudata minnekään. Se vaan mutta on kiva, että täällä on niin paljon lapsia siinä ulkona, että siellä niinku leikkii tolleen kaikki jutut. Se on vähän niin kuin Melukylän lapset tulee mieleen tuosta. Mikä on Melukylän lapset? Melukylä. Eikö se ole se kirjasarja? Melukylän lapset, eikö niin? Joo. Okei, mun ykkönen. Joo. Näyttäkää, miten te selaatte uutisia puhelimesta. Joo. Se vähän riippuu, että mitä päin. Jos mä oon niinku tälleen, niin se on niinku näin. Okay. Jos mä oon niinku näin, niin se on niinku mä tiedän, että sulla on varmaan vähän niinku tää. Joo, nyt tulee. Okei. Tää mun puhelin, tää ei ole niinku erityisen faijamainen, koska tästä puuttuu ne kuoret. Kyllä. Jotka laittaa se missä on lompakko. Otetko sen tuosta vyöltä? Jossa on kaikki, no se on tietenkin, mutta sitten tästä puuttuu siis se kuori, jossa on ne kaikki lompakot ja ihan vitusti kuitteja. Joo. Ja sitten siitä puuttuu siitä kuoresta, siinä pitää olla niitä valokuvia. Joo. Mutta faijoin tapa oikeasti. Mä en tiedä, tässä ei ole niinku mitään järkeä, mutta sä puhelimeen, sit sä avaat ne kuoret, sit sä alat sellaista ja sä oot näin. Tää jotenkin täältä katsoa. Niin joo, joo. Onko se kun sulla on huono lähinäkö, niin sitten no mitä vittua tää auttaa siihen lähinäköön? No sä meet kauemmas. Lähempää. Ei, mutta sä meet kauemmas. Tiedätkö, jos sä katsot, ne lastanut sitä varten, että sä niin näet lähelle, eikö niin? Niin kuin maailma tällainen. Joo. Niin miksi ne vaikka nostaa sitä tänne eteen? Niin miksi ne ei käytä sitä niin kuin normaalisti? Niin. Sitten pitää tää yksi sormi vielä olla. Niin se on muuten oikeasti ihan totta. Joskus niinku tilttaa, että... Joo. Mä en oikeasti tajua. Siis
Ei mun mutsikaan kyllä osaa käyttää tälleen niin kuin peukula, vaan silläkin on aina tälleen, kun se lukee jossain nojatollisesti, että se uutisiin. Niin sitten hauska vielä, jos silloin ne laittaa tuohon alle, että ne niinku osuu siihen niinku linjalle. Joo. Tälle. Tuo on kyllä ihan kova staili. Missäs ne oli ne appsit ja maps? Mikä se on? Siis älypuhelimet, kun tuli maailmaan, niin ne on lisännyt kyllä niin kuin, lasten vastuuta vanhempiin päin. Musta tuntuu. Tiedätkö, että aina pitää olla opettamassa jotain tai niin, korjaamassa jotain. Mutta se riippuu aika paljon siitä, että mitä vanhemmat on tehnyt työkseen. Niin riippuu, joo. Niin riippuu. Hyvä. Semmoista tällä kertaa. Sellaista tällä kertaa. Mara, painapa jo loppukadeetti siitä. Kadeetti. Ei mitään, tällä kertaa. Nyt käytiin läpi 3 tapaa. Ensi kerralla käydään jotain muuta. Kiitos kun olet mukana.